Tällä videolla askarrellaan kynttilöitä mehiläisvahalevystä. Askarteluun tarvitset mehiläisvahalevyjä, sopivan vahvuista sydänlankaa, veitsen ja viivoittimen sekä leikkausalustan. Tällä ohjevideolla tehdään perinteisiä kruunukynttilöitä. Yhdestä levystä saat 2 kruunukynttilää. Aloitetaan. Leikkaa levy keskeltä 2 osaan. Aseta sydänlanka levyn reunaan ja leikkaa se sopivan pituiseksi. Tässä sydänlangan vahvuus on 3×8. Myös 3×9 sopii hyvin kruunukynttilälle. Jos haluat tehdä paksumpia kynttilöitä, valitse vahvempi sydänlanka. Aloita rullaaminen. Kääri vahalevyn reuna sydämen ympärille tiiviisti. Jos vaha on kovaa, lämmitä levyä käsissäsi tai varovasti hiusten kuivaimella. Näin levy ei halkeile ja kynttilästä tulee siisti. Rullaa kynttilä loppuun ja painele levyn reuna lopuksi tiiviisti kiinni. Kynttilä on valmis. Halutessasi voit kastaa sydänlangan pään sulaan mehiläisvahaan. Tämä helpottaa kynttilän sytyttämistä. Mehiläisvahalevyjä ja muita kynttilätarvikkeita löydät esimerkiksi verkkokaupastamme www.korpiaho.net.